isoisäni Martti Kemppi perusti Kempin vuonna 1949. Ja se oli heti sodan jälkeen, jolloin oli suuri tarve kaikenlaisille tavaroille Suomessa. Ja muun muassa hitsauskoneille. Ja hitsauskoneista tulikin Kempin ykköstuote hyvin nopeasti. Ja niitä lähdettiin viemään myös ulkomaille jo 50-luvulla. Ja tänä päivänä Kemppi on jo täysin kansainvälinen, oikeastaan globaali yritys. No, me ollaan lähes 70 vuotta valmistettu kaarihitsauslaitteita. Ja nyt viimeiset 15 vuotta myöskin yhä enemmän ohjelmistoratkaisuja hitsauksen parempaan hallintaan. Ja tietysti meidän asiantuntijapalveluilla pyritään hitsauksen laadun ja tuottavuuden parantamiseen. Sen jälkeen, kun me oltiin vuonna 1993 esitelty maailman ensimmäinen digitaalisesti ohjattu kaarihitsauslaitteisto, me alettiin kehittämään ohjelmiston pätkiä, jotka merkittävästi paransi hitsausvalokaaren käyttäytymistä ja hitsausominaisuuksia. Ja niistä tuli myytäviä tuotteita, ohjelmistotuotteita. Ja tänä päivänä meiltä saa myöskin kokonaisvaltaisia hitsauksen laadun ja tuottavuuden hallintaan keskittyviä ohjelmistokokonaisuuksia. Kempin DNA:ssa on aina ollut hirveän vahvana semmoinen pioneerihenkisyys. Me ollaan haluttu olla toimialalla se ensimmäinen, joka tekee uusia innovaatioita ja uusia asioita. Ja me ymmärrettiin aika varhaisessa vaiheessa, että teollisuus tulee muuttumaan ja digitalisaatio tulee sitä muuttamaan. Ja haluttiin olla siinä eturintamassa auttamassa meidän asiakkaita myös digitalisaation polulla. No, uskoakseni me on todellakin ymmärretty se, että meidän tehtävä on tuottaa lisäarvoa paljon enemmän kuin vain toimittamalla koneita ja laitteita. Ja siihen me on sitouduttu ja siihen nämä uudet teknologiat tarjoavat erinomaisen mahdollisuuden. Et viime kädessä kyse on kuitenkin aina ihmisistä. Siitä, miten ihmisiä johdetaan, miten ihmisten kompetensseja kehitetään ja miten sitä transformaatiota oikeasti viedään eteenpäin. Ja me Kempillä uskotaan jotenkin, että se on aina ihmisistä kiinni viime kädessä se muutos. Ja me ollaan ainakin todella paljon investoitu ihmisten kouluttamiseen ja myös rekrytoitu uusia ihmisiä taloon niihin kohtiin, missä on tarvittu selkeästi aivan uudenlaista osaamista. Yksi esimerkki siitä on se, että silloin kun aloitettiin tätä digitalisaatiotransformaatiota, meillä oli noin 2 softa-insinööriä talossa ja tänä päivänä meillä on melkein 50. Sekä Pohjoismaissa että ehkä Euroopassa laajemminkin, niin täytyisi ehkä ottaa vähän enemmän rohkeita askelia asiakasrajapinnassa innovointiin, eikä pelkästään oman toiminnan ja prosessien kehittämiseen. Asiakkaiden kanssa innovoidessa voi tulla mullistavia uusia innovaatioita, jotka muuttaa bisneksiä.